Hyvää päivää, se on minä, Jarskimo, täällä taas. Ja mä ajattelin, että tää on nyt tää viimeinen osa niinku tästä ensimmäisestä tuotannon kaudesta. Mä jatkan tätä joskus. Mä haluan pitää pienen tauon tästä pelistä. Mä oon pelannut tätä ihan vitusti. Että YouTube ihan mukavaa tahtia nää videoita. Jatkan sit joskus, jos ihmiset vielä haluaa, että jatkan. Ai mun piti uusi auto ostaa. Paljonkaan kannattaa tuhlata sellaiseen rahaa. Jaguar Roadster olisi aika nätti. Katsotaan nyt, miten mä saan rahaa. Katsotaan, miten rahaa tulee. Tuleeko ollenkaan? Vois kyllä pikkasen kerätä tässä pitkäs matkassa, saa niin perkeästi kerralla. 1200 plus sponsorin ne rahat, mitkä oli joku, olisiko joku 500. Tolle mä hävisin. Tätä on kyllä ollut ihan mukava pelata pitkästä aikaa, mutta tää kyllä rupee puuduttaa, kun tää on samaa toistoa oikeestaan. Koko ajan. Tässä on pakko kyllä pitää pikkasen taukoa. Mä ehkä aloitan Let's Play jostain muusta pelistä. Ajattelin, että jos tää Gameboy-peliä vetäis, et niin tein varmaan vlogin vielä, et vlogin, et missä selitän jotain tulevia sydämejä, mitä tekis ja silleen. Ja sit varoin, että muuten on varas lähtö, että mä nousen divisioonassa. Muuten jos nousee, niin sit tulee nyt vitun vaikeet vastoja ja sit rahat menee ja pommi pääpi. Ei tässä mitään. Pysyy divisioonassa tosi. Kai nyt. Jaha. Seven Upi. Sillä on Seven Upin katossa toi tarha. Aika näin. Perse. Perkele. Oli vahingossa toi varas lähti. Vaaras lähti. Varvas lähti. Arvatkaa, mitä mun pitäis ostaa. Tyhjiä DVD-levyjä. Et tää kiihdytys, nää Let's Playt vielä mun koneet kovalevytilaa nyt just joku 4 gigaa yhteensä. Ja mä ajattelin, jos mä poltan DVD-levyllä ja voin poistaa ne koneelta, niin mä ajattelin kaikkea muuta saisseita. Niin kun mulla on joku 140 gigaa kovalevy nyt tässä koneessa. Et se on jaettu kahteen osaan, et C- ja D-asemaksi. Ja kun mä nyt näitä Let's Play teen, niin kaikkea videoita ihan vitusti, niin se loppuu nopeasti toi muu kova levytila, niin sit mä ajattelin, jos mä kesällä teen Let's Play jostain, kun mä hommaan paremman koneen kesän, niin mä ehkä teen jostain Halosta, on ajatellut tehdä sit Fallout 1:stä ainakin. Ja Morrowindia ehkä. Pelaan jonkun varmaan, tein varmaan läpi asti pelaa, kun en mä koskaan pelannut läpi asti. Pitää kyllä katsoa, miten tää maailma menee. Pysy divisioonassa. Paljonko vaikka olisi joku hyvä kaara. Tollaisia on nätti.
Tynttyri suli. Laitetaan nyt kisaa vielä. Kerätään rahaa jonkun verran. Veikataanpa pitkästä aikaa. Kuponki valmis. Mä kyllä veikkaan, että mä en voita tuosta veikkauksesta mitään, mutta saa nähdä. Välillä siis voi tärpätä hyvinkin massia. Välillä taas ei mitään, no ei tärpänyt. Koitetaan pati uudestaan, veikut ponki valmis. Se oli muuten sama taut kuin äsken. Strange thing, kumma juttu. Veikkaan, että tässä jaksossa tulee ehkä pikkasen pitempi kuin normaalisti, mutta en tiedä sitten, tuleeko vai eikö tule sen näkee sitten kohta. Miten mä jaksan pelaa tätä ja miten mä trollaan, jos se yksikin näköinen mankerää. Bam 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 bam. A let's play vois väsätä. Uuden let's play. Pitäis Unreal Tormenttikin joskus jaksaa, mut pelasin siis Deathmatch-osion. Oho. Deathmatch tosiaan pelasin, niin se oli just sellainen sopiva, mikä sopii Let's Play. Siinä olisi Domination, mikä on aika paska moodi. Sen mä ajattelin, että pelaan sen yksikseen läpi ja sit ehkä olisi kuullut Captured ja Flag tuli seuraavaksi. Siitä ehkä voisi tehdä Let's Play ja sitten se on sellainen alueen valtausjuttu siinä yksin pelissä. Se yksi, millä on vituttaa, kun ne potit on niin tyhmiä. En mä netissä kävitti päällä, ei tää kone jaksa pyörittää kaikkea paskaa. Tää nauhoitusohjelma ei jaksa pyörittää oikein kunnolla. Niin. Tääkin nyt vissiin tietääkseni nappaa tässä kiihdytyksessä. On jo 10 freimiä per sekunti. Vielä mahdollisimman vähän tilaa. Ja kyllä tää on ihan katsottava tää kiihdytys. Tää ei oo niin nopea tempoinen peli kuin joku muu paska. Din. Jos vielä enemmän tilaa, kun jos on enemmän freimejä per sekunnissa. Tuon antaa sen olla vaan silleen, että ei mitään ihmeellistä on niinku olla silleen brum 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 brum. Pitäisikö mun pistää ihan äänestys pystyyn, et mitä peliä mä pelaan. Todennäköisesti kun tää on jo tubessa, niin se äänestys on jo ollut siellä kauan aikaa sitten. Saa nähdä. Mun pitäis vielä heittää. Oisko tästä 5 osaa enää tupee? Siis tällä hetkellä, mun ne on jo. Tää on niin, on jo siellä. Mä heittää niinku 15 osaa nyt muistaakseni sinne. Ja tänään on lauantai oikeesti, mut. Niin. Tröllöllöl. En tii. Tää vähän. Tää vähän väli vähän varas lähtee, että pysytään divisioonassa. Div, niin varma. Mikus tätä let's play? Pysyy divisioonassa asia. Voisin kerätä nyt 140 000. Tuosta on sen pelin kalleimman aasa. Pelin kalleimman aasa, jos mä ehkä jatkan ensi tuotantokaudella
tyyli. Tää on vitun kova peli, mutta rupee ketuttamaan, kun tätä on pelannut niin merkeleesti. Kuinka paljon mä oon nyt pelannut? Tätä on 3 tai 4 tuntia. En yhtään osaa sanoa nyt. Jotain sinne päin varma. Jotain tyyliä sellaista. Päriseekö muna sun perissä? What? Wow, kulkee niin merin ja lengovu. Let's play. Mä en oo pitkä aika arvostelua tehnyt, tai kyllä mä yhä arvostelun tein, mutta tein vielä YouTubessa, kun on tuo Pelikuru TV joku juttu, että sitä varten tein sen, mut en tiedä mitä nää oikein jahkailee nää tyypit. Ei vittu. En tiedä mitä Jeffrey ja nää jahkailee, mut en tiedä. Kai niillä on joku järkevä selitys. Ehkä. En tiedä. I don't care. Vittu kun mä nousin, voi vittu. Nousin divisioon, niin näitä autoja ei voi mitenkään voittaa. Menetin sponsorin, niin menetin. Noniin. Nyt on vähän parempi taas. Pimpi timpi timpi pimpi. Oho. Hakkaa vähän kuin sentteriä tää perkele. Oi peres. Why the fuck I just did you to put us loud on kerrokaa? Mä oon Team Park. Tiedäis kuka kaikki jotka on Team... Tietäis kuka mikä on Team Park. Se on se huvipuistopeli. Siit mä ajattelin, että kyllä jonkun Let's Play joskus. Mun pitäis vaan hommaa se tietokoneelle, kun se on. Tietokone on paljon mukavampi kuin pleikkarilla. Koska tietokone on hiiri ja näppäimistä, niin paljon helpompi pelata sille. Mä oikeastaan pelaan tietokoneella vaan niinku FPS-pelit, ne on ihan vitun kovia. Sellaiset jotkut roolipelit niinku Fallout, Baldur's Gate, Diablo, sen tyylisiä ropelluksia pelataan. Diablo ei ole roolipeli, mutta ihan sama, niin sen tyylisiä pelejä tietokoneen pelaan. Sanon mä FPS sanoin. Sitten tällaisia strategiapelejä tällaisia, niinku tää kiihdytys, sit Team Parkit ja sen tyyliset. Ja jaha. Sinne meni kone. Voi vittu. Sinne meni moottori. Laitaanpa talleen. Runkata Amazonin pää. Ei oo laatikkoa. Eiks tässä? Just. Runkataan täällä nyt vähän aikaa tosta varttimaailmassa. Vaikea me tästä pärjää, mut ihan sama. Yritetään. Kummit! Elokuva kummit. Ihmit oli vähän paskat. 8% voi kulutushintaa. Oi perse, varat lähti. Oi vittu! En voinut hävitä. Just.
Miten voi vaihelaatikko mennä paskaan? Joo, tippa ihan alempaa divisioonaa niinku. Just. Aja talliin. Ostetaan sit tähän moottori. Ostetaan sit ihan uusi moottori. Siin meni niinku ton verran rahaa. Voi ketun piirin. Ai. Nyt tekee paha. Enkä mitä tekee tietty voi voittaa. Tonne ehkä vois vähän paremmin voittaa. Katsotaan. Joo, ohi menty. Eikö ei mentykään perkeä. Miksi ei ne tankannu mun autoa vittu? Laittakaa vittu. Perkele. Oli niin lähellä, että saan just hommattu sen paraimman auton. No, aina ei voi voittaa. Veikkaa, että sit kun mulla on rahat, mä ostan sen ja sit lopetan ja jatkan joskus. Sit kun jaksan. Jatkan sit kun jaksan. Oi saa! Miks mä otin paras lehden? Kertokaa, miksi mä otin väärässä leikyllä? No en tii. Sillä on koffi-sponsori. Saa ilmaiset kaljat. Mä saan bensat puoleen hintaan sun tankkaan. Ei paha. Paitsi tässä ei voi kaljaa juua. Joku kilju. Jaha, se vähän niinku lähti niinku ohi. Noni, ajetaan tää Funny Car 5 talli ja autokauppa. McLaren Concept V8 Turbo, kyllä. Olen varma. Tässä on heppoin vakiona ton verran. Tankki tyhjä niinku aina. Vois testaa ilman virityksiä, nyt tää kulkee. Aika heikosti. Vois testaa pitkää madikaa. Joo, kulkee vähän heikosti täällä hetkellä vielä. Tähän saa varmaan... Oi! 10 litrasen kone... Eiku mitä vittu, onko se 10 litraa? Kymppikone. Niin jotain sinne päin. Mut nyt... Minä sanon, että mä tallennan. Ja jatketaan taas joskus. Joskus sit. Sit kun mä jaksan jatkaa tätä vuosien näköä. Mä oon pelannut niinku tätä 34 vuotta. Joo. Nyt se on moro ja nähdään muiden videoiden parissa. Ciao.